Kiitoksia kutsusta järjestäjille. Ilo olla Salon kansalaisopistolla tänään 17. maaliskuuta 2025. Esittelen teille kandidaatin työni, jonka olen tehnyt Aalto-yliopistoon rakennetun ympäristön laitokselle. Aiheena näin lyhyesti siinä on ollut paikallisena liikenteen uudelleen avaaminen työssäkäyntialueiden kehittämisen eräänlaisena työkaluna, välineenä, keinona. Ja otetaan ennen vielä varsinaista aihetta lyhyt esittely itsestäni. Olen Väinö Jalkanen, tekniikan kandidaatti Aalto-yliopistossa Otaniemessä, tämän tutkinnon tehnyt. Ja opiskelen maankäytön suunnittelun ja liikennetekniikan diplomi-insinööriksi. Taustaa löytyy myös hyvin toisenlaiselta alalta, kulttuurin parista. Olen työskennellyt 15 eri maassa. Kansainvälisyys on hyvin lähellä sydäntä sillä tavalla, että käytän useita eurooppalaisia kieliä viikoittain sekä arjessa että myös sitten esimerkiksi jos tällaista tutkimusta teen, pyrin käyttämään lähteitä monipuolisesti. Ja liikenteen alalla teen opintojen ohella töitä konsulttitoimistossa nimeltä VSP, liikenteen konsultointiyksikössä, joukkoliikennetarkasteluja eri puolilla Suomea esimerkiksi ja erityyppisiä projektitöitä. Ja poliittisesti olen sitoutumaton, eli esittelen teille tässä nyt oman opinnäytetyöni. Ja lähdetään sitten itse varsinaista asiaa kohden. Me näimme tässä aikajanan tuolta sotien jälkeisestä Euroopasta, toisen maailmansodan jälkeisestä Euroopasta tänne nykyhetkeen ja tulevaisuuteen. Otetaan pieni tällainen katsaus historiallisesta näkökulmasta. Toisen maailmansodan jälkeen useissa länsimaissa koettiin voimakas henkilöjunaliikenteen lakkautusaalto, koettiin voimakas vaurastuminen, jolloin luonnollisesti oli mahdollisuus autokannan kasvulle ja sitten myös tämmöinen seudullinen kaavoitus muutti luonnettaan hyvin voimakkaasti. Aiemmin tällaisista ratojen varsien taajamien nauhoista siirryttiin enemmän tällaisiin vähän erilaiseen lähiörakentamiseen ja suunnitteluun monilla kaupunkiseuduilla. Ja tämä mittakaava on ollut hyvin vahva, että esimerkiksi Ruotsissa lakkautettiin kaikkiaan 6,000 ratakilometriltä henkilöjunaliikennepalvelu. Ja Saksassa, jos verrataan tuota muutosta useamman vuosikymmenen aikana, niin jopa 15 000 kilometriltä. Mutta sitten kun katsotaan tuota aikajanaa tuossa 1990-luvun alussa, 80-90-luvun vaihteeseen tultaessa eri puolilla Eurooppaa, niin huomataan, että on alkanut nousta tällainen kiinnostus luoda uudestaan hieman yhtenäisempiä työssäkäyntialueita ja sellaisten hieman hajanaisten seutujen sijaan. Tässä on nähty yhdeksi ratkaisuksi eri maissa aiemmin lakkautettujen henkilöjunaliikenneyhteyksien ottaminen uudelleen käyttöön. Siinä on ollut tavoitteena integroida toisiinsa kunkin alueen keskuskaupungit. Keskuskaupungeissa usein on yliopisto, siellä on usein suurempia yrityksiä, siellä on enemmän nuorta väestöä ja sitten kullakin alueella on sitten usein niitä pienempiä seutukaupunkeja tai taantuvia tai heikommin menestyneitä kuntia. Ja tässä on tarkoitus saada näistä muodostumaan tämmöinen
laajempi yhtenäinen työmarkkina-alue, jossa pienempien seutukaupunkien, pienempien kuntien ja sitten taas suurten keskuskaupunkien välillä olisi helpompi työvoiman liikkuvuus ja vastaavasti yrityksille sitten helpompi työvoiman saatavuus. Ja toisaalta taas yksittäiselle asukkaalle, opiskelijalle, veronmaksajalle laajempi palvelutarjonta. Ja tämä tutkimukseni käsittelee hyvin pitkälti sitä, että kun eri puolilta Eurooppaa me voimme nähdä, että mitä tuolla on 90-luvulta alkaen, kun näitä aiemmin lakkautettuja paikallisjunaliikenneyhteyksiä on otettu uudestaan käyttöön, niin tässä tutkimuksessani ja esitelmässäni täällä Salon kansalaisopistolla tänään keskityn erityisesti siihen, minkälaisia vaikutuksia on havaittavissa jälkikäteen yhteiskunnallisesti. Ja sen lisäksi tarkastelen tämän päätteeksi sitä, että mikäli taas me Suomessa tekisimme esimerkiksi 2020-luvulla, 2030-luvulla samanlaisia toimenpiteitä kuin mitä näissä muissa Euroopan maissa on tehty 90-luvulla, 2000-luvulla ja 2010-luvulla. Minkälaisia vaikutuksia meidän tulisi osata ottaa huomioon ja mahdollisesti ennakoida, mitä meidän tulisi osata tarkastella etukäteen. Tässä työssä olen tarkastellut 23 eri rataosuutta, jotka olivat kaikki ilman henkilöjunaliikennettä 10-40 vuotta. Vaihtelee rataosan mukaan, että kuinka pitkä se tauko on ollut. Nämä ovat eri puolilta Eurooppaa, 5-6 eri maasta. On esimerkkejä Ruotsista, Saksasta, Ranskasta, Italiasta ja Puolasta. Ja Saksassa eräs esimerkkitapauksista menee myös Tanskan puolelle. Näitä kaikkia yhdistää se, että kuten edellisellä kalvolla näitte, liikenne on avattu uudelleen 90-luvulla, 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä tai 2010-luvulla. Ja koska olen tehnyt työn suomeksi suomalaisessa yliopistossa, niin väistämättä kohdeyleisönä on juuri suomenkielinen lukijakunta, ja tämän takia olen sitten ihan tarkoituksella valinnut tähän tutkimukseen paljon myös tämmöisiä pieniä ja keskisuuria suomalaisittain kaupunkiseutuja, jotta ne voivat olla mielenkiintoisia sitten tämmöisinä vertailukohteina, kun pohditaan sitten myös meidän kotimaisia kohteita. Tutkimuksessa on ollut laaja kirjallisuuskatsaus keskeisenä pohjana eri puolelta Eurooppaa, artikkeleita ja muita kirjallisia töitä. Ja lisäksi olen tehnyt sitten kyselyhaastatteluita paikallisille virkamiehille ranskaksi, saksaksi, italiaksi ja ruotsiksi. Olen lähettänyt siis tällaisia kyselylomakkeita kuntien virkamiehille näihin eri maihin. Virkamiehet ovat vastanneet esimerkiksi oman alueensa liikennejärjestelmästä, talouskysymyksistä, matkailukehittämisestä. Ja sitten tämä on tuonut tutkimukselle sitten hieman sellaista, ei määrällistä, mutta laadullista, eli kvalitatiivista lisäarvoa. Sitten päästään itse suurempaan kysymykseen tai yhteen niistä. Mille yhteiskunnan sektoreille vaikutuksia havaittiin? Löysin tässä tutkimuksessani kandidaatin työtä tehdessäni 5 sektoria. Työllisyys, väestönkehitys, kiinteistömarkkinat, matkailu ja joukkoliikenteen käyttäjän rooli alueella. Tuossa on muuten mielenkiintoisena yksityiskohtana mainittakoon Baden-Württembergin osavaltioista Saksan eteläosasta Böblingenin ja Dettenhausenin välinen rata. Siellä on ratakäytävässä 890 000 asukasta ja
rata oli sähköistämätön ja yksiraiteinen niin kuin se avattiin, mutta se on ollut erittäin menestyksekäs tapaus. Siitä kuulemme tänään myöhemmin. Mutta lähdetään ensin tutkimaan työllisyyttä. Moni meistä on käynyt tuolla läntisessä naapurimaassamme Skånen suunnalla ja hypätään sinne alkuun. Skånessa, kun paikallisjunaliikennettä voimakkaasti kehitettiin tuossa vuosituhannen vaihteen molemmin puolin, niin Skånessa huomataan, että 8 erillisestä työssäkäyntialueesta tuli 3. Ja merkittävää on, että kyse ei ole ainoastaan siitä, että tämä tapahtuisi tämä pendelöinti täällä miljoonakaupunki Kööpenhaminen ja sitten Skånen suurimman Malmön välillä tai Malmön ja muiden alueen, Lundin tai Helsingborgin välillä, vaan sitä tapahtuu myös täällä tällaisella niin kuin esimerkiksi Salon kokoluokan kaupungista toiseen Salon kokoluokan kaupunkiin. Eli tämä pendelöinti on kasvanut voimakkaasti paikallisjunaliikenteen myötä. Ja esimerkiksi yhden 10-vuotiskauden aikana työssäkäynti yhdestä radanvarsikunnasta toiseen radanvarsikuntaan kasvoi 55%, puolitoista kertaistui. Vastaavasti Etelä-Tirolissa, eli Pohjois-Italian saksankielisessä autonomisella saksankielisellä alueella Vinska-laaksossa, täällä Malsin, 6000 asukkaan Malsin ja sitten 40 000 asukkaan Meranin välisellä noin 73 000 asukkaan ratakäytävällä paikallisjunaliikenteen uudelleen käynnistämisen jälkeen pendelöinti kuntien välillä puolitoistakertaistui niin ikään 1,5 vuosikymmenessä. Eli se tarkoittaa siis, puhutaan tämmöistä käsitteestä kuin esimerkiksi työvoiman kohtaanto-ongelma. Eli mikäli esimerkiksi täällä on vähemmän työpaikkoja ja täällä on työttömiä, mutta tuolla on enemmän, niin tämmöinen ratakäytävä on siis mahdollistanut sen, että työntekijöiden liikkuvuus on parantunut ja helpottunut ja kasvanut, ja sitten toisaalta myös esimerkiksi yritysten rekrytointimahdollisuudet ovat jatkuneet nauhamaisesti eri suuntiin. Ja huomionarvoista on, että tämä työssäkäynti ei aina suuntaudu ainoastaan pieniltä paikkakunnilta suuriin kaupunkeihin, vaan esimerkiksi tällaisessa haastattelussa Markarydin 10 000 asukkaan kunnan edustaja korosti sitä, että heille, kun 40 vuoden tauon jälkeen Hässleholmista Markarydiin otettiin lähijunaliikenne uudestaan käyttöön, niin heidän elinkeinosektorilleen tarjosi huomattavan piristysruiskeen se, että he saattoivat nyt houkutella osaavampaa työvoimaa Lundin ja Malmön suunnasta. 130 kilometriä tai muu pitkä matka Malmöstä Markarydiin ei ole sellainen, että ihminen välttämättä haluaisi ajaa sitä joka päivä. Mutta mikäli on mahdollisuus saada houkutteleva työtarjous yritykseltä Markarydista, ja mikäli markarydiläisellä yrityksellä on mahdollisuus miettiä, että hetkinen, me tarvitsisimme alan X-osaajan ja me voimmekin, meidän ei tarvitse tyytyä siihen, että meidän kunnassamme ei oikein ole aivan loistavaa, mutta me otamme parhaamman meidän kunnasta, vaan me voimmekin houkutella Malmöön väestökeskittymästä sen sopivan tyypin. Niin se tarkoittaa juuri sitä, mikä äsken tuli esiin, että tämmöinen kohtaanto-ongelma vähenee ja myös pienen paikkakunnan yrityssektori voi saada sitten niitä isompien paikkakuntien työntekijöitä. Koska huomattavaa on, että siltä se malmöläinen ihminen ei välttämättä halua muuttaa Markarydiin, mutta hän voi antaa oman työpanoksensa, oman koulutuksensa ja oman osaamisensa markarydiläisen yrityssektorin hyödyksi. Otan toisen esimerkin Ranskasta. Me näemme kuvassa Nantin, tämän Länsi-Ranskassa, Loiren joen alueella. Nantes on keskuskaupunki ja sitten 40 vuoden tauon jälkeen tällä radalla uudestaan avattiin henkilöraideliikenne. Ja meillä oli täällä tämmöinen ongelma, että pienessä Abarets-nimisessä kunnassa on tarve hammaslääkäripalveluille. Mutta kuten me tiedämme myös Suomesta,
niin hyvin usein korkeasti koulutetut ihmiset, kuten vaikkapa hammaslääkärit tai monet muut korkeasti koulutetut, haluavat mieluummin asua täällä keskuskaupungissa, missä on enemmän palveluita, enemmän kulttuuritarjontaa, enemmän vaihtoehtoja ja uramahdollisuuksia. Mutta kun tämä yhteys avattiin, duo-raitiotie eli tämmöinen raitiotien ja paikallisuuden yhdistelmä, lopulta sitten naantilaiset hammaslääkärit saattoivat perustaa hammaslääkäriaseman Aparetsiin ja sitten puristavat sinne sitten, vilkuvat sitten raiteita pitkin töihin ja takaisin. Eli tässä naantilaiset hammaslääkärit saavat nauttia siitä, että he saavat asua täällä haluamassaan keskuskaupungissa, mutta Aparetsiin saadaan sitten palvelu. Saadaan se harvinaisemman ammatin psykologi, liikunnanopettaja, hammaslääkäri helpommin liikkumaan. Mennään sitten toiselle sektorille, väestön kehitys. Eräs keskeinen tutkimus, joka omassa kandidaatin tutkimuksessa ja työssäni tuli vastaan, kun tätä kirjallisuuskatsausta tein, oli tällaisen ruotsalaisen Hans Svensson Salinin artikkeli Regionaltågets effekter. Sitä suosittelen ehdottomasti kaikille kiinnostuneille. Me näemme tässä tällaisen kuvaajan, jota luetaan sillä tavalla, että tässä on joukko kuntia Skånessa, ja mitä korkeammalla pallura täällä on, niin se kertoo sitä, että kuinka paljon väestö on kasvanut 80-90-luvuilla. Ja sitten tämä kuvastaa sitä, että kuinka kaukana se kunta sijaitsee joko Malmöstä tai Helsingborgista, eli niistä tärkeimmistä kaupungeista Skånessa. Ja nyt me nähdään ensin, että 80-90-luvulla me tarkastellaan nyt 4 tällaista pientä kuntaa, Bjuv, Åstorp, Billeberg ja Svalöv. Ja me nähdään, että 85-99 välillä kaikki nämä 4 mainittua kuntaa olivat muuttotappiollisia, eli ne olivat tämän ykkösen alapuolella, kun katsotte tätä tilastoviivaa täällä. Mutta sitten juuri tuossa 90-luvun lopun ja 2000-luvun alun taitteen tuntumassa porrastetusti paikallisjunalla tarjontaa lisättiin huomattavasti Skånessa, ja sitten myös sellaisilla rataosuuksilla, missä aiemmin meni, sanotaan esimerkiksi 7-8 junaa päivässä, siirryttiin tunnin välein kulkevaan säännölliseen paikallisjunnan liikenteeseen. Tämän seurauksena, kun katsotaan sitten 2000-luvun, eli vuodesta 2000 vuoteen 2007 Hans Svensson Salinin tekemää väestötarkastelua, niin huomataan, että Bjuv on noussut tänne 5% kasvuun, eli 1,05 suurin piirtein. Åstorp peräti tänne 12% kasvuun. Billeberg on vastaavasti täällä noin 6% kasvuuralla ja Svalöv peräti lähes 15%. Eli huomataan, että nämä kaikki kunnat ovat sen jälkeen, kun saivat paikallisjunaliikennettä tai niiden jo ollutta liikennettä, Svalövin tapauksessa esimerkiksi parannettiin, siirryttiin tasatahtisuuteen tunnin vuoroväliin, niin nämä muuttuivat sitten muuttovoittoisiksi Hans Svensson Salinin tarkastelun mukaan. Näemme tässä vielä tämän, missä ne olivat aikaisemmin. Ja sitten mielenkiintoinen havainto Hans Svensson Salinilta oli myös tämä asia, mitä juuri äsken sivusin edellisellä kalvolla. Varmasti monille teistä on tuttu tämä ilmiö myös meillä suomalaisessa yhteiskunnassa, että kun me tarkastellaan väestön erilaisten parametrien jakautumista paikkakunnittain, me huomataan, ajatellaan vaikka julkisuudesta, tämä ei suoraan ole nyt tutkimukseni aihe, mutta siis sitä sivuavaa, että ajatellaan, että meillä on esimerkiksi paljon vaikka Timo Aron ja monien muiden sen alan osaajien ja muiden tekemiä julkaisuja tutkimuksia, joissa me on paljon tästä kyse, että minkälaisia parametreja, miten esimerkiksi koulutustaso, terveys, varallisuus,
Miten huomataan, että esimerkiksi yliopistokaupungeissa usein on terveempää, varakkaampaa ja koulutetumpaa väestöä, ja sitten taas maaseudun kunnissa monesti samat parametrit sitten eivät ole yhtä hyvässä jamassa. Ja mielenkiintoinen havainto Hans Svensson Salinilta on, että kun hän on verrattu Skånea aikanaan muihin Ruotsin alueisiin, joissa ei ollut yhtä pitkälle kehittynyttä paikallisjunaliikenneverkostoa, niin hän nosti esiin havainnon, että Skånessa väestö jakaantuu tällaisilta mainitulta parametreiltaan tasaisemmin, koska sehän on helppo havainnollistaa sillä, että mikäli meillä on valtava tai laaja verkosto paikkakuntia ja kuntia, joihin pääsee paikallisjunalla, niin se tarkoittaa sitä, että vaikka se Lundin yliopiston professori, korkeapalkkainen professori, hänkin voi halutessaan asua vaikka siellä pienessä Billebergan kunnassa. Ja vastaavasti sitten myös tässä pienessä Billebergan kunnassa asuva, vaikka matalammin koulutettu, ei jääkään työttömäksi, koska hänellä on mahdollisuus matkustaa lähijunalla vaikkapa esimerkiksi Bjurviin. Aiemmin mainitusti työpaikkojen ja työvoiman paremmasta kohtaamisesta johtuen. Tämä on huomattava asia, mitä pitäisi osata tutkia. En luonnollisesti tässä kandidaatin tutkimuksessa ole voinut lähteä sitten tälle sivupolulle, mutta se olisi hyvin kannatettavaa lähteä tutkimaan, että minkälaisia vaikutuksia tällä voi olla esimerkiksi kansanterveydellisesti ja sitä kautta myös laajemmin yhteiskuntataloudellisesti, kun esimerkiksi voidaan ehkäistä tällaista paikkakuntien jakaantumista A- ja B-kastiin. Ja sitä kautta sitä hyvinvoinnin jakaantumista, hyvinvoinnin riittämistä radan varren kaikkiin kuntiin voidaan edistää. No, jatketaan vielä väestökehityksestä. Toinen mielenkiintoinen vertailupari, että kun sitten Hans Svensson Salin on tutkinut esimerkiksi kahta kuntaa, jotka ovat lähes samankokoiset. Tämä punainen pallo on Staffanstorp ja vihreä pallo on Eslöv. Ja näillä kahdella kunnalla on se ero, että Staffanstorp on ollut vain linja-autoliikenteen varassa, eli sinne on myös ollut joukkoliikennepalvelu. Mutta sitten taas Eslöv on ollut junaliikenteen varassa. Vielä 80-luvulla, kun paikallisliikenne ei ollut Skånessa kovin kehittynyttä, ja tällöin Staffanstorp, jonne oli lyhyempi ajomatka kilometreissä mitattuna Malmöstä, eli alueen tärkeimmästä keskuksesta, Staffanstorp pärjäsi paremmin, koska sinne oli lyhyempi ajomatka autolla ja sitten myös joukkoliikennepalveluna bussi oli olemassa. Mutta sitten kun lähdettiinkin kehittämään paikallisjunaliikennettä, niin yhtäkkiä Eslöv on mennyt sitten voimakkaasti Staffanstorpin ohitse. Että kun vaikka molempiin on tarjolla joukkoliikennepalvelu yhteiskunnan järjestämänä, niin liikenteen varassa oleva kunta ei väestön houkuttelussa kykene samaan kuin paikallisjuna liikenteen varassa oleva kunta. Näemme vielä tämä ero täältä ylempää, että miten tässä on Staffanstorp ollut 80-90-luvulla pärjännyt paremmin ja miten sitten suuri tässä on tämä Eslövin kurroma etumatka. Sitten se on tuolla 10% kasvuluvussa. Ja vielä sitten myös Etelä-Tirolista ja Pohjois-Italiasta Vinska-Laakso oli pitkään Etelä-Tirolissa tämmöinen tavallaan häpeäpilkku. Se pärjäsi muuta Etelä-Tirolia paljon huonommin, pitkään hyvin muuttotappio leimaava alue. Mutta tämä muuttotappio päättyi vihdoin vuonna 2005. Ja tämän jälkeen sitten seuraavan 10 vuoden aikana radanvarsikunnissa koettiin 3% muuttovoittoa. Mutta huomionarvoista on se, että edelleen täällä radasta kauempana sijaitsevissa pienissä kunnissa muuttotappio jatkui. Eli se sama tendenssi jatkui siellä, mutta sitten radanvarsikuntien kelkka voidaan kääntää. Näin ainakin Etelä-Tirolin kauppakamari ja myös itsehallintoalueen viranomaiset ovat sitä mieltä.
Ja sitten Brandtin tutkimus, yksi mitä voisi myös lähteä suositella, semmoinen hannoverilaisen SIMA-tutkimusinstituutin julkaisu aluetaloudellisista vaikutuksista, mitä paikallisjunnan liikenteeseen liittyy. Siellä todettiin, että hyvin monissa saksalaisissa tapauksissa, missä on tällaisten pienempien kuntien vanhoihin ratakäytäviin uudelleen otettu paikallisen liikenneyhteys käyttöön, niin siellä on väestörakenne nuorentunut. Ja siinä on esitetty tekijöinä sellaisia, että on esimerkiksi tietyn paikkakunnan X nuorilla on enemmän mahdollisia opiskelupaikkoja, työpaikkoja saavutettavissa siitä omalta paikkakunnalta käsiin, niin kuvitellaan sellainen tilanne, missä he ovat 18-vuotiaita ja se ainoa työpaikka olisi 100 kilometrin päässä vaikkapa puoleksi vuodeksi tai se opiskelupaikka olisi 50 kilometrin päässä, niin heillä sen lisäksi, että he voivat joko muuttaa sen työn tai opiskelun perässä tai he voivat käyttää rahansa autonomistamiseen ja heillä on olemassa myös se vaihtoehto, että he voivat jopa ilman oman auton hankintaa mennä sitten junalla sinne tiettyyn sesonkiaikaiseen työhön tai vaikka 1 vuoden opintoihin ja seuraavana vuonna taas toisen. Ja myös Naan-Chateaubriand-radan Ranskassa mainitulta esimerkiltä löytyy viitteitä muuttovoitosta. Mennään sitten, nämä olivat tärkeimmät väestönkehitys ja sitten äsken mainittu myös, mutta mennään sitten tähän kiinteistökehitykseen. Muutama ihan lyhyt poiminta sieltä. Brandtin tutkimuksessa Saksassa on huomattu, että tällaisissa pienissä kunnissa on usein hyvin voimakas tällainen kiinteistöjen arvon heilahtelu johtuen siitä, mikä on paikallisella elinkeinotoiminnalla milloinkin se suhdannenäkymä esimerkiksi. Mutta paikallinen liikenne sitten tuo sen saman radan piiriin enemmän työpaikkoja ja enemmän mahdollisuuksia, jolloin ne riskit jakaantuvat. Voisi ajatella, että siinä on vähän samanlaista asiasta kyse kuin, että ostatteko te osakkeita vai ostatteko te rahastoa, jossa riski on jaettu. Se ei ole se yksi yritys, vaikka se yhden paikkakunnan työnantaja menisi nurin, niin siinä saman radan varrella on lisää työpaikkoja, jolloin sen kiinteistön kysyntä ei samalla lailla putoa vain siitä yhdestä tehtaasta johtuen. Vastaavasti erityisesti nousee esiin Saksasta Böblingen-Detzenhausen rata, mistä näette jo yhden kuvan. Siellä on esimerkiksi yritystonttien kysyntä kasvanut ja voidaan nostaa esiin myös Aberets, koska mainitsin sen hammaslääkäriesimerkin, niin sen takia myös mukava kerrata samoista paikoista. Ja Aberetsissa esimerkiksi vastaavasti maan arvo on noussut sitten junaliikenteen palautumisen myötä. Ja sitten otetaan mielenkiintoinen esimerkki Skånesta. Tämä ei ole koko tilasto, mutta tämä on semmoinen Hans Svensson Salinin nostama asia. Meillä on siellä 2 kuntaa, Sjöbo ja Skurup. Ja nämä ovat parametreiltaan hyvin vastaavan kaltaisia. Eli jos me puhutaan esimerkiksi väestön tiheydestä, me puhutaan ikärakenteesta, varallisuustasosta, tämän tyyppisiltä, että ne ovat jossain määrin olleet Hans Svensson Salinin mielessä vertailukelpoisia. Ja niillä on vielä ollut sellainen yhteys, että etäisyys lähimpään työpaikkakeskittymään on kutakuinkin sama. Mutta se ero on ollut se, että Sjöbosta on ollut linja-autoyhteys yliopistokaupunki Lundiin. Ja sen sijaan Skurupista on ollut paikallisjunayhteys Malmöön. Ja sitten tuo aika, jolloin asunnot yleisellä tasolla nousivat, asuntojen hinnat nousivat valtavasti, niin me nähdään täällä ylhäällä, että Sjöbossa asuntojen hinnat nousi 10-vuotiskaudella 275%. Se on kyllä hurja luku sekin. Mutta Skurupissa ne on noussut puolestaan 400, kiinteistöjen arvo 400%, eli 40% enemmän. No, korostetaan, että tämä ei ole siis tilasto koko Skånesta. Koko Skånessa kiinteistöjen arvoon vaikuttaa hyvin monet tekijät, esimerkiksi meren läheisyyteen liittyen ja tällaiset. Mutta tämä on joka tapauksessa sellainen, mistä Hans Svensson Salin nosti esimerkin, että tätä ilmiötä pitäisi myös tutkia lisää. Ja toki sitä on paljon tutkittu sitten esimerkiksi kaupunkiraideliikenteen kohdalla. No, sitten hypätään neljänteen aiheeseen. Meillä on matkailu. Tämä on siitä mielenkiintoinen, että kun lähdin tekemään tätä opinnäytetutkimusta, niin
Niin siellä kun Aalto-yliopiston kirjastossa lähdin sitten lähteitä kovasti etsimään, niin en osannut etukäteen, en olisi osannut nostaa tätä niin vahvana tekijänä, kuin mitä se sitten tuli vastaan. Että se niin tutkimus myös yllätti sitten tekijänsä. Tämä kuva on Vinska-laaksosta, Etelä-Tirolin itsehallintoalueelta. Ja siellä nousi esiin, että tämän paikallisjunayhteyden uudelleen avaamisen myötä koettiin aivan räjähdysmäinen polkupyörämatkailun kasvu. Sinne alkoi syntyä paikallisjunan seisakkeille uusia kahviloita, uusia polkupyörien vuokrauspisteitä ja ylipäänsä liiketoimintaa eri muodoissaan. Niistä tuli tämmöisiä kohtauspisteitä, missä liikkuu asiakkaita, eli talouden kielellä kuluttajia, ja sitä kautta siellä on sitten kannustinta järjestää palveluita ja yrityksiä. Ja esimerkiksi vuoden 2016 kesäsesongin aikana näiltä Vinska-laakson asemilta vuokrattiin lähes 30 000 kertaa polkupyörä, 6 000 kertaa sähköpyörä, ja tässähän on mukana vain tämmöiset sieltä vuokratut pyörät, mutta sen lisäksi sinne tuli valtavasti matkailijoita omine pyörineen. Ja mielenkiintoisena innovaationa näin suomalaisista voidaan mainita vielä, että tällä Vinska-laakson radalla on ihan sellainenkin mahdollisuus, että te voitte, jos vaikka nyt lomamatkaa haluatte jonnekin päin Eurooppaa harkitaan, niin voisin vaikka suositella, että menkää tuonne, te voitte tehdä sellaisen matkan, että te tilaatte oman polkupyöränne kuljetetuksi junassa haluamallenne asemalle. Ja se on siellä sitten vastassa. Ei ole ihan semmoista, mitä olemme Suomessa tottuneet kokemaan. No, sitten lisäksi esimerkiksi Etelä-Tirolin kauppakamarin teettämässä tutkimuksessa ilmeni, että siellä on ja myös paikallisten päivämatkailu lisääntynyt. Kyse ei ole vain ulkopuolelta tulevista turisteista, vaan myös kun tämän ratakäytävän myötä on syntynyt sellainen uusi tavallaan jono asioita, mitä pitkin voi mennä, ja sieltä löytää ratakäytävästä esimerkiksi voi olla, että naapurikunnan asemalle on ilmestynyt uusi ravintola, ja sinne voi sitten vaikka iltaisin tai viikonloppuisin mennä syömään, ja tapahtumia on tullut niille asemille, ja sitten esimerkiksi tapahtuman järjestäjät ovat ottaneet tavaksi sovittaa aikatauluissa sillä tavalla, että kun tunnin välein menee tämä juna, niin sitten se otetaan huomioon. Ja polkupyörämatkailu on havaittu myös Nantes-Chateaubriand radalla. Et viikonloppuisin esimerkiksi Nantin kaupungista, sieltä keskuskaupungista lähdetään sitten niihin pienempiin kuntiin. Otetaan kiskopelin kyytiin pyörä ja sitten lähdetään sitten sieltä, ajetaan vaikkapa johonkin vanhaan linnaan katsomaan tämmöisiä matkailunähtävyyksiä, jotka sitten ovat vaikkapa 10 kilometrin päässä rautatieltä. Ja vastaavasti sitten tuolla Alankomaiden rajalla Neuenhausissa, jonne kutakuinkin tuossa, oliko nyt 2019 otettiin uudestaan käyttöön lähijunayhteys, niin siellä on sitten alankomaalaisten matkailijoiden kasvu ollut sen verran voimakasta, että ihan pienen kaupungin asemallekin sitten oli hotellirakenteella silloin, kun tätä tutkimusta tein, eli 2023 loppuvuodesta. No sitten mielenkiintoinen aihe on, että minkälaista vaikutusta sitten voidaan havaita joukkoliikenteen käyttöön. Mä lähden ensin liikkeelle tästä tämmöisestä aivan erityisen kiinnostavasta ja menestyksekkäästä tapauksesta. Eli Böblingen-Dettenhausen rata Baden-Württembergin osavaltiossa Saksassa. Tämmöinen noin 80 000, vähän yli 80 000 asukkaan väestöpohja, pienien kuntien nauha. Ja se oli tuossa 90-luvulla, se oli sähköistämätön yksiraideinen rata. Ja sillä välillä linja-autoa käytti 2000 matkustajaa päivässä, siis kaikilla vuoroilla yhteensä. Mutta kun sitten tätä alettiin muuttaa, sitten, että otetaan uudestaan käyttöön tämä raideyhteys, siihen ennustettiin tällaista, ajateltiin, että se kasvaisi tällä tavalla 2500 matkustajaa päivä joukkoliikenteen käyttö. Mutta sitten mitä lopulta tapahtui, oli aika hurjaa. Eli heti ensimmäisenä vuonna 1996 matkustajamääriä oli yli 4000 päivässä keskimäärin, eli 2 kertaa sen verran mitä linja-autolla. Ja sitten kun palveluun vähitellen totuttiin, niin sitten parissakymmenessä vuodessa joukkoliikenteen käyttö nelinkertaistui, eli 2000 linja-automatkustajan sijaan sitä väliä kulki 8000 junamatkustajaa.
No, tämmöisiä muutamia muitakin tai useitakin muita varsin menestyksekkäitä rataosuuksia on ollut, että esimerkiksi tämä Vinskalaakso, joka on myös ollut tänään esillä monen kertaan, eli tämä Etelä-Tirolin, Meran ja Malsin välinen rata. Siellä oli odotuksena myös tällainen 2700 matkaa päivä, eli tuommoinen lähemmäs 1 000 000 matkustajaa vuodessa. Mutta heti alkuvuosina päästiin lähemmäs 7000 matkaa päivässä. Ja sitten mikä on, jos hyvä suhteuttaa tuohon väestömäärään, että sehän on ihan huomattava. Ja kun haastattelin Etelä-Tirolin itsehallinta-alueen virkamiehiä, niin eräs heistä totesi, halusin nostaa vielä ihan tällaisen esiin, että tämän Vinskalaakson paikallisuuden myötä koko Etelä-Tirolin alueella koettiin tällainen, että joukkoliikenne muuttui paljon hyväksytymmäksi, arvostetummaksi kulkumuodoksi, mitä se aikaisemmin oli. Tällainen, onneksi me suomen kielessä me käytetään samaa ilmaisua, mutta hän käytti tällaista saksankielistä sanaa, kun joukkoliikenne oli aiemmin ollut, se oli suhtauduttu anoppimaisena kulkumuotona, mikä siis tarkoittaa väheksyttyä. Mutta onneksi Suomessa emme käytä tätä sanaa näin. Mutta sitten kun kansa tavallaan matkustajat kokivat, että nyt jopa Vinskalaaksoon pääsee junalla, niin se sitten lisäsi koko Etelä-Tirolin alueella sitten sekä junien että bussien käyttöä. Sitten vastaavasti tämmöinen Tübingen-Herrenberg, 140 000 asukasta. Siellä ollaan päästy vähitellen, kun pikkuhiljaa sitä avaamisesta matkustajamäärät on kasvanut myös 8000 matkaan päivä. Sitten meillä on Neumünster-Bad Segeberg vähän pohjoisempana Saksassa, noin 100 000 asukkaan käytävä, eli siis näissä luvuissa on ne alueen, sen radan varren kunnat yhteenlaskettuna. On päästy 3000 matkaan, mikä ei sekään ole huono, ollaan kuitenkin lähellä noin 1 000 000 vuodessa. Sitten mainittu Alankomaiden rajalla Saksassa sijaitseva Bad Bentheim-Neuenhaus. Siellä myös heti kun se avattiin tuossa muutama vuosi sitten, niin päästiin 2500 matkaan päivä. Ja mielenkiintoinen asia nyt, kun tarkastellaan, että mitä näitä, nyt on tässä maininnut 5 rataosaa, jotka nousee erityisesti esiin tämmöisenä hyvin menestyneinä näiden matkustajamäärien osalta. Ja sitten kuitenkin väestömäärät on pieniä. Et mikä näille on ollut yhteistä, niin ihan semmoisena kärkinostona nousee esiin se, että liikenne on aloitettu heti 60 minuutin vuorovälillä. Eli se tarkoittaa sitä, että se kytkeytyy siihen alueen päivittäiseen elämään. Se kytkeytyy siihen, että sillä voi mennä kouluun 8, mutta jos koulu alkaakin 9, sillä voi mennä myös 9. Sillä voi mennä yliopistoluennolle 10. Sillä voi mennä 7 vaikka työpaikalle. Siltä pääsee teatterista kotiin, sillä pääsee ostoksille naapurikuntaan, sillä pääsee. Eli kun se on heti tapahtunut 60 minuutin, niin se tavallaan niin kun solahtaa eri tavalla siihen paikkakunnan elämään, kuin mikäli se on semmoista harvempaa. Mutta sitten toinen mielenkiintoinen yhteinen tekijä, mikä ansaitsee maininnan, on, että toisin kuin ehkä luulisi, niin sähköistys ei ollut lainkaan mikään sellainen asia, mikä ensin olisi ollut olemassa ja vasta sitten olisi voitu aloittaa henkilöliikenne, vaan monella radalla on ollut ensimmäisenä se, että on haluttu se aluekehityksen vuoksi ja sen työssäkäyntialueen laajentamisen vuoksi saada se liikenne, ja sähköistämättömyyden vuoksi se on aluksi aloitettu dieselillä, ja kun sitten tämä henkilöliikenne on uudestaan vakiintunut, niin sitten on edistetty siirtymään sitten puhtaampiin energiamuotoihin ja käyttövoimiin. Myös huonoja esimerkkejä löytyy, joista erityisesti kaksi nousevat aivan ylitse muiden. Luula ja Boden, 110 000 asukkaan käytävä, eli siinä on Luula ja tuommoinen 780 000 ja Boden sitten noin 30 000. Ja siellä oli yritys juuri ennen koronaa, että siirretään kaupunkien välinen työssäkäyntiliikenne raiteille, mutta kokeilu tai projekti epäonnistui siis siinä mielessä ihan täysin, että ei löytynyt matkustajia. Ja sitten Nibel Thunder, joka on siis Saksan ja Tanskan
rajan ylittävä yhteys, hyvin pienien kaupunkien välinen. Siinä on paljon ollut myös tämmöistä poliittista tahtoa, että on haluttu edistää tällaista rajat ylittävää yhteistyötä. Mutta siellä myös kävi niin, että hyvin pienillä matkustajamäärillä lähdettiin liikenteeseen. Se, mikä näitä kahta yhdisti, oli juuri se vähän käänteinen tilanne kuin mikä noissa vihreällä välillä ilmaistuissa onnistuneissa. Eli vuorotarjonta, vuorovälit oli hyvin epäsäännöllisiä. Yksi juna saattoi lähteä 6.16 ja toinen juna 7.49 ja seuraava 10.53, jolloin se ei käytännössä sitten muuntunut sitten osaksi sitä paikallista elämää. Näin. Sitten vielä huomataan, että Ruotsissa, kun esimerkiksi tätä junaliikennettä, paikallista liikennettä on kehitetty eri puolella maata, eli ajatellaan, että tässä me ollaan 90-luvulla on muutamia yhteyksiä ja sitten tullaan 2000-luvulle, 2010 ja 2020, niin se mikä on hyvin mielenkiintoinen havainto, että kun me katsotaan nämä vihreät värit ovat näitä paikallisia matkoja, eli siis alle 100 kilometrin, eli käytännössä usein lähijunamatkoja, niin täältä 90-luvun tasosta on tänne koronaan tultaessa kolminkertaistunut se paikallisjunalla tehty, eli lyhyet junamatkat. Eli kun paikallisesta liikenteestä on tullut tämmöinen koko maan ilmiö, että sitä ei ole vain Tukholman seudulla. Ja sitten vastaavasti usein Suomessa, kun tarkastellaan tämmöisiä, mietitään, että mikäli meillä olisi paikallisena liikennettä jossakin, kuinka suuri osuus ihmisistä, jotka kulkevat kaupungin X ja Y välillä, käyttäisivät junaa. Ja monestihan tarkastellaan ihan niin kuin muutamia prosentteja. Niin mielenkiintoinen esimerkiksi tässä Saalinin tutkimuksesta on tällainen nosto, että Skånessa yli 50 kilometrin työmatkoilla hänen tutkimuksensa aikaan jopa 56% työmatkoista tehtiin junalla. Ja jopa myös näissä 25-50 kilometrin matkoissa neljännes tehtiin junalla. Eli silloin kun tämä yhteydet toimii, kuten vaikka Skånessa, niin se junan kulkutapaosuus voi olla ihan huomattava. Ei jäädä parin prosenttiin. No, on ollut pitkä tilaisuus. Toivottavasti olette jaksanut keskittyä. Ollaan ihan loppupuolella. Sitten, että minkälaisia johtopäätöksiä voidaan näistä löydöksistä sitten tehdä. Nostaisin tämmöisen keskeisen huomioon. Mikä paikallisjunaliikenne, mitä se on? Tämän aineiston perusteella, mitä nyt tässä Aalto-yliopiston kandidaatin työssä olen tutkinut ja löytänyt, niin toteaisin niin eräänä tämmöisenä kiteytyksenä, että paikallisjunaliikenne generoi uusia yhteistyöverkostoja. Eli se luo semmoisia uusia matkustuksen syitä, joita ei ollut olemassa ennen paikallisjunaa. Ja se tarkoittaa siis sitä, että me ei voida pelkästään nykyisen matkustamiskäyttäytymisen perusteella ennustaa, laskea sitä, paljonko tulee olemaan paikkakunnan A ja paikkakunnan B välillä työssäkäyntiin tai opiskeluun tai asiointiin tai kulttuuritapahtumiin tai muuhun liittyvää matkustamista tai matkailuun liittyvää matkustamista, koska se paikallisjuna on se, joka generoi sen syyn mennä sinne. Se saattaa generoida sen, että lähdetäänkin Malmöstä Markarydin töihin, tai se saattaa generoida sen, että lähdetään Piiskanlaakson polkupyörällä junan kanssa. Tässä esimerkiksi niin tätä voi havainnollistaa sillä, että meillä tulee, kun se paikallisjunayhteys avataan ja se muodostaa vaikkapa 5 paikkakunnan nauhan, silloin meillä on jostain pisteestä X radanvarrelta meillä on enemmän työpaikkoja saavutettavissa, jolloin voi syntyä enemmän sitä liikettä niitä uusia työpaikkoja kohti. Vastaavasti, mikäli ajattelemme, että meillä on oma yritys siellä paikkakunnalla X, meillä on enemmän työntekijöitä, jos me voidaan rekrytoida, ja se mahdollistaa taas sitten meidän yritysten kasvun, koska sitä osaavaa porukkaa voi löytyä enemmän.
Se tarkoittaa sit vastaavasti sitä, että siitä paikkakunnasta, joka on semmoisen radan varrella, niin monesta pisteestä tulee yritykselle houkuttelevampi sijainti kuin mitä ne ollut aikaisemmin. Mikä taas lisää sitä, että kiinteistökaupat voivat vilkastua, kuten vaikkapa Brandtin tutkimuksessa Saksassa on tapahtunut. Toisaalta taas pallo toimii myös toisinpäin, eli mikäli esimerkiksi näkisimme työpaikkailmoituksen pisteessä X, tuolla olisi työpaikka, haluanko muuttaa sinne? En pidä tuosta kaupungista, mutta katsotaanpa hetkinen, tässähän saman paikallisena radan varrella on paljon enemmän tarjontaa. Ei voi olla totta, tuolla 40 kilometrin päässä on todella kaunis talo myytävänä, ostan sen, koska voin silloin saada tuon työpaikan ja tuon ihannekodin. Ja vastaavasti yksittäisellä asukkaalla on enemmän palveluita saavutettavissa, koska voi koko sillä ratakäytävällä, rataverkostossa mennä hakemaan myös, olkoon kyse sitten lääkäripalvelusta tai sitten vapaa-ajan urheilukulttuuri tai koulutuksesta tai ihan kaupoista asioinnista. Voi mennä vaikka kenkäkauppaan sinne vähän isompaan kaupunkiin helpommin. Ja tämä taas tarkoittaa, että sitten on suurimmat lähimarkkinat palvelualueille. On paljon kannattavampaa pistää se kauppa pystyyn, kun tietää, että siellä paikallisella voi tulla myös niistä naapurikaupungeista laatutietoisia asiakkaita. Ja sitten se voi johtaa tämmöisiin ihan kokonaan uusiin ilmiöihin, kuten tämä Vinskallaakson pyörämatkailu Etelä-Tirolissa. Ja tämän takia mä oon tämmönen vähän humoristinen ilmaisu, mutta mä haluaisin sanoa, että paikallisjunaliikenne ei ole laitoskeittiö. Eli se ei ole tämmöinen instanssi, jonka tehtävä on vain kustannustehokkaasti vastata ennalta tiedettävän vakiokysyntään. Eli ei ole tämmöinen, että meillä on 400 suuta ruokittavana ja heille tulee tehdä aamiainen. Tai miten joskus liikennettä tarkastellaan, että meillä on tietty vakiomäärä, ajatellaan, että se vakiomäärä, mitä paikan X ja Y välillä menee nyt ihmisiä, sille tulee järjestää liikenneratkaisu kustannustehokkaasti. Kun käänteisesti paikallisliikenne on näissä tapauksissa, mitä olen tarkastellut, on yhteiskunnallisen kehityksen generaattori. Ja me tullaan tästä nyt siihen, että Suomessa hyvin usein näitä aiheita tarkastellaan hyvin vahvasti liikennetaloudellisesta näkökulmasta. Eli me ajatellaan, että on olemassa tämmöiset liikenteen järjestämisen kustannukset, tuossa sinisenä palkkina. Ja sitten tehdään jonkinlaiset arviot, että mietitään paljonko nykyään ihmisiä liikkuu sillä välillä ja tehdään siitä jonkinlainen arvio lipputuloista. Ja sitten päätetään siitä, että silloin meillä on subventiotarve, eli meidän pitäisi sitten yhteiskunnan maksaa tämä loppuosa. Ja usein liikennetaloudellisesti, jos tarkastellaan pelkästään sitä paljonko se liikenteen järjestäminen maksaa ja mitä lipputuloja se tuottaa, niin tästä me saadaan usein johtopäätöksenä silloin, että tämä on kannattamatonta, tämä liikenne. Ja usein meillä Suomessa, kun tämä on se yleinen tarkastelukulma, niin se keskustelu päättyy tähän. Todetaan, että meidän tätä ei kannata varsinaisesti jatkaa tätä keskustelua. Mutta asia, mikä nousi tässä tutkimuksessa esiin, oli tämmöinen hyvin mielenkiintoinen. Nähdään tässä Ruotsin läänit, Ruotsin alueet, regioner, vuodelta 2022. Ja nähdään montako nämä euroiksi muutettuja miljoonia. Montako miljoonaa euroa kukin Ruotsin alue käytti paikallisliikenteen ostamiseen. Monet näistä alueista on semmoisia 300 000 asukkaan, sitten osa Tukholmat ja Länsi-Göteborg, Skåne tietenkin vähän eri luokassa. Kysymys kuuluu, että minkä takia Ruotsin alueet tilasivat paikallisjunaliikennettä 900 miljoonalla eurolla? Ja minkä takia Saksan liittovaltio rahoittaa osavaltioiden paikallisjunaliikennettä noin 11 miljardilla eurolla? Ja nyt jotta ymmärretään minkälaisista summista on kyse, niin väestöön suhteutettuna summat tarkoittaisi Suomessa tätä. Eli siis ruotsalaisittain, mikä meillä on ruotsalainen järjestelmä, niin Suomessa
alueet ostaisivat 478 miljoonalla eurolla paikallista liikennettä. Ja sitten, mikäli meillä on saksalainen järjestelmä, niin Saksan liittotasavallan kaltainen instanssi sitten rahoittaisi alueiden paikallisia liikenneostoja 720 miljoonalla eurolla. Tähän tutkimuksessa nousi niin kuin tämän tyyppinen näkökulma. Eli kun Suomessa meillä on tämä liikennetaloudellinen, meillä on liikenteen järjestämisen kustannukset ja lipputuloarvio ja subventioarvio. Ja sitten me todetaan, että se on kannattamatonta. Niin Ruotsissa ja Saksassa vaikuttaa siltä, että se tarkastelu menee niin, että tämä ei ole se, mihin se keskustelu päättyy, vaan sen sijaan on hyvin vahvasti yhteiskuntataloudellinen näkökulma, jossa meillä on ensin tällainen arvio, että no, liikenteen järjestäminen maksaa tietyn verran ja lipputuloarvio on tietyn verran. Mutta esimerkiksi lähdetään siitä, että esimerkiksi Ruotsissa tuossa vuonna 2022, koska tein tutkimukseni 23 loppuvuodesta, niin sen takia Ruotsissa olen tarkastellut vuotta 2022, joka on sitten korona-aikaa, eli tuo on vähän matalampi kuin mitä se perinteisesti olisi. Lipputulot on ollut 47%, ja sitten taas tämä loppuosa, tämä punainen, se nähdään usein ikään kuin eräänlaisena pullataikinana, joka laitetaan uuniin. Ja siellä on hiivaa. Meidän on ensin jouduttu, meidän on täytynyt hankkia kaupasta jauhoja ja kananmunaa ja kardemummaa ja tällaista ja hiivaa ja muuta. Mutta kun me laitetaan se uuniin kohoamaan, niin tämän avulla kunnat ja alueet, sinne tulee enemmän työpaikkoja ja palveluita saavutettaviksi, mikä tarkoittaa sitten radanvarsikuntiin mahdollisuutta houkutella uusia veronmaksajia, mikä tarkoittaa taas sitten sekä sen paikallisen kulutuksen kasvua, eli lisää asiakkaille paikallisille yrityksille sekä tuloverotuksen hyötyjä. Vastaavasti se tarkoittaa tätä laajempaa rekrytointipohjaa, mitä jo aiemmin täällä käsiteltiin. Eli koko se seutukunta, koko se radanvarsin nauha on houkuttelevampi investointikohde, kun kyseessä ei ole vain 20 000 asukkaan yksittäinen piste jossain, vaan voi olla 200 000 asukkaan nauha mahdollisuuksineen. Ja se taas, eli siis parantaa investointihalukkuutta, työpaikkoja löytyvyyttä ja sitten voi ajatella vaikka yhteisöveroa näin suomalaisten. Vastaavasti, kun se pullataikina laitetaan uuniin, sieltä voi tulla sitten kiinteistöjen arvonnousua, koska kun näistä pisteistä käsin on enemmän työpaikkoja saavutettavissa, enemmän vaikka yrityksille sitä työvoimaa saatavissa, niin yksinkertaisesti kysynnän tarjonnan lain mukaan ne ovat halutumpia paikkoja sen jälkeen kuin sitä ennen. Eli voidaan ajatella, että tämä pätee sekä itse niin kuin julkisen puolen kuntien omistamaan maahan, joka on riittävän lähellä vaikutuspiirissä näiden tulevien mahdollisesti pysäkkien vaikutuspiirissä, että sitten myös sitten, yksityisen myyntivuokratuloa. Ja sitten mielenkiintoinen asia, että mitä esimerkiksi Suomessa tapahtuu hallituksen esitys kiinteistöveron muutoksesta, että mikäli esimerkiksi se niin kuin kiinteistövero lähtee aidommin heijastamaan sitä arvonmuutosta, niin silloinhan esimerkiksi tällä on huomattava merkitys myös sitten kuntien veropohjalle. Mutta se on toinen asia, sitä en tietenkään ole tässä tutkinut, koska tämä on tehty ennen kuin hallituksen esitys tuosta. Ja sitten on saavutettavuuden parantuminen, eli erityisesti matkailutulojen kasvu. Eli ajatellaan nyt, otetaan esimerkki sieltä tutusta polkupyörämatkailussa, se on tullut monta kertaa, mutta se voi olla monen muunkinlaista matkailua. Mutta että kun sitten syntyy tämmöisiä nauhoja, missä on helpompi liikkua, matkailukohteet muodostaa kokonaisuuksia ja esimerkiksi myös keskuskaupungeissa pääsee ihan vaikka viikonloppuisin sinne muualle, niin se lisää sitten siellä myös sitten vaikkapa matkailualan työllisyyttä ja sitten vero tulee siitä. Ja tämä mun mielestä on se, mikä näissä esimerkiksi Saksan ja Ruotsin kaltaisissa esimerkkeissä, Etelä-Tirolista puhumattakaan, nostaa esiin se, että paikallisjunaliikenne on yhteiskunnallisen kehityksen generaattori. Se on se, minkälaisen, se ei ole seuraus, vaan se on usein se ensimmäinen, josta käsin, jolla voidaan luoda näitä kuntien tavoittelemia asioita, eli työpaikkojen ja veronmaksajien ja kiinteistöjen arvonnousun ja saavutettavuuden parantumista. Sellainen oli esitykseni tänään. Kiitos, että olette kuunnelleet. Tämä oli tämmöinen
kansalaisopiston iltatunti. Ja tässä lopuksi voisin vielä sanoa, että voitte ladata kandidaatin työni tuosta QR-koodilla. Ja kuva on Vinskaalaaksosta Etelä-Tirolista heti sieltä, kun rata on otettu käyttöön. Mielelläni vastaan sitten kysymyksiin tämän jälkeen, mutta suuret kiitokset, että tulitte tänne Salon kansalaisopistolle kuuntelemaan.